Ei tullut personal rekordia. Ylämäet pistää edelleenkin puhaltamaan. Ei auta siihenkään. Ja miltä tää AXS nyt tuntuu sitten ajossa? Onko tästä mitään hyötyä? No, se toimii. Kyllä se kaapelimallikin toimi. Melkein sanoisin, että tää vaihtaa siistimmin. Takapakalla on ajettu yli 8 tonnia. Mä luulin, että se oli se, mikä mekaanisissa vähän tökki. Tää toimii hyvin. Eli hyvät puolet AXS:ssä on se, että se toimii. Lisäksi se on hienon näköinen. Tuosta puuttuu yksi vaijeri. Sitten tulee ne haasteet. Siinä missä mekaanisesta kuuluu se semmonen selkeä naksahdus, kun vipua painaa suuntaan tai toiseen. Täällä mettässä ajaessa tätä AXS-vipua ei kuule. Jos ei poljen voimalla, niin voimansiirrosta kai kuulu mitään. Toiset haluu sen palautteen siitä vaihdetapahtumasta. Mulla riittää se, että vaihde vaihtuu. Mä tykkään autoissakin automaattivaihteista. Tai itse asiassa sähköautojen siitä tasaisesta vedosta. Mulla on toki vaan hybridi. Ilmeisesti GX-tason vaihtajassa se kytkin, vapaa kytkin, clutch, mikä huolehtii ketjun kireydestä, on vähän löysempi kuin mekaanisissa, että se aiheuttaisi lisää ääntä ajoon. Tässä XX1-mallissa en ole huomannut sitä samaa, toisaalta tässä Canyonissa on aika hyvin noin kumit tuolla takahaarukassa paimentamassa ääntä. Etu voi tulla siitäkin. Akun varaustilasta pitää tietysti huolehtia. Tää on 4. lenkki. Mä oon ladannut sen akun kerran. Vielä ei pysty sanomaan siitä akun kestosta yhtään mitään. Sen on selvää, että ennen isoja tapahtumia se ladataan ihan vaan mielenrauhan takia. Mutta niin, näitä akkuja nyt alkaa tässä pyörässä jo olla. Garminin akku, valojen akku, tehomittariakku, vaihtaja-akku. Ehkä jos lähtee jonnekin oikein kauas Lappiin tai jotain, niin kai sitä sitten ottaa vara-akun vielä mukaan. En ole kyllä edes ostanut semmoista. Asennus oli jokseenkin haasteita. Ilmeisesti kun tässä on SRAMi UDH vaihtajakorvake, tai sitten muuten vaan se on niin suora, että noihin säätöihin ei tarvinnut koskea. P-ruuvi oli ainoa, mikä piti säätää. P-ruuvi säädetään siis jousitussäkiin painettuna. Noi vipu. Mun mielestä se toimii vakiona väärinpäin. Ensimmäinen lenkki yritin totutella siihen ja tuli virhe painalluksiin. Sitten mä huomasin, että AXS-apissa pystyy vaihtaa sen, miten päin toi vipu toimii. Nyt se toimii mulla mun mielestä samalla lailla kuin mekaanisessa. Eli isosta vivusta tulee kevyempi välitys
pienestä vivusta tulee raskaampi välitys. Siinä missä mekaanisessa sen tuntee, kun menee sinne pienimmälle, tässä parmini tollai pikkusen piipahtaa. No, tähän mäkeen ei se kyllä noin pientä välitystä tarvinnut, mutta demo tarkoituksessa. Aha, ja märkä. Sitten mikä näissä asetuksissa oli mun mielestä hienoa, oli se mitä Shimano-maailmasta kaipasin, että 2 pykälää kerralla nopeammalle välitykselle. Tässä mallissa saa valita, onko se toiminta päällä vai ei. Jos painaa pitkään, niin se voi vaihtaa 2 pykälää, 3 pykälää tai koko kasetillisen. Mä laitoin nyt siihen 2 pykälää malli. Se tuntuu sopivan mulle. Shimanossahan saa XT-tasolla ja XTR-tasolla kans vaihdettua 2 pykälää kerralla. Toi seuraava osuus muistaakseni kapea. Otan sen tällä pyörällä väliin. Mitäs tossa kyltissä sanotaan? Kaupunki kehittyy ja polut katoo sitä mukaan. Ja siinä on latukartta. No, se ei nyt mua kiinnosta. Tällä kalustolla ei ladulle mennä. Mutta näiden säätöjen jälkeen mä oon tyytyväinen tähän AXS. En oo vaihtamassa takaisin vaijerin vaihteisiin. Mulla toki oli suunnitelma, mihin mä ne vaijerivaihdeosat käytän. Joten en nyt enää olisi vapaanakaan. Onko tästä suurta hyötyä? No ei oo. Ja kaapelin puuttuminen, hieno ulkonäkö. Ja se, että on hienoja osia. Se vaan tietää, että on hienoja osia. Sillä on kivimpi ajaa. Se hyöty tästä on. Jos ei olisi tullut hyvää tarjosta XX1:stä vastaan, mä olisin mennyt GX-linjalla. Se olisi varmaan fiksumpaa. Siitä menee polku. Näin on hankala alku. Ehkä toi leikataan videolta pois. Näille paikoille tänne Västingin mäkeen pitäisi tulla jonkunnäköinen pyöräilymäki. Terminä uusi, mutta siis sinne tulee ainakin yksi alamäkireitti. Arvatenkin harrastajat tekee sitten lisää. Ja kuntoportaat kävelijöille. Ja sitten jonkunlainen nousureitti, joka kiertää sillä lailla vähän loivemmin. Ilmeisesti lähiseudun rakentamisesta tulee niin paljon jätemaata, että se on kustannustehokasta vaan tuoda tänne.